Genesaretin järven rannalla. Mestari opettaa Jumalan sanaa. Venheestä Pietarin kansakulla saa Jeesuksen sanoja. Heitä verkot apajalle, kuuluu käsky mestarin. Heitä verkot apajalle, saat saaliin sinäkin. Jeesus haluaa, et häntä totellaan, verkot täyttyy kalan saalistaan. Sen tehtyään he saivat kaloja, ja verkot aivan repeili. Toisesta venheestä he saavat apua, ja venhe täyttyy kaloillaan. Heitä verkot apajalle, kuuluu käsky mestarin. Heitä verkot apajalle, saat saaliin sinäkin. Jeesus haluaa, et häntä totellaan, verkot täyttyy kalan saalistaan. Niin Pietari käy luokse Jeesuksen, Herra olen syntinen ihminen. Jeesus vastaa, älä pelkää, Pietari, vast edessä ihmisiä saaliiksi. Heitä verkot apajalle, kuuluu käsky mestari. Heitä verkot apajalle, saat saaliin sinäkin. Jeesus haluaa, et häntä totellaan, verkot täyttyy kalan saalistaan. Heitä verkot apajalle, kuuluu käsky mestarin. Heitä verkot apajalle, saat saaliin sinäkin. Jeesus haluaa, et häntä totellaan, verkot täyttyy kalan saalistaan.